Tervetuloa taas Tuhti the Priestess-kirjan pariin. Nyt ollaan päästy jo vähän yli puolen välin tässä kirjassa ja nyt sitten taas asiaan. Eli seuraavaksi puhutaan tällaisesta kuin peilikuvan rakentaminen. Eli puhutaan tarkemmin siitä, että sä voit kääntää peilikuvan kuvaksi teeskentelemällä, että sulla on jo se, mitä haluat saada, tai että sä olet jo se henkilö, joka sä haluaisit olla. Sä olet siis kykenevä luomaan kuvan sekä heijastuksen, eli peilikuvan. Ensimmäisessä tapauksessa kuva muuttuu peilikuvaksi, ja toisessa sitten taas päinvastoin, eli peilikuva muuttuu kuvaksi. Ja mitä näillä tarkoitettiin? Kuva tarkoittaa sinun ajatuksiasi ja tekojasi. Ja sitten taas peilikuva tarkoittaa sinua ja koko ympäristöäsi, eli fyysistä todellisuuttasi. Ja ensimmäinen, eli suora prosessi, on se, että saat sen, mitä säteilet ulospäin. Saat sen, mitä annat. Ja toinen, eli päinvastainen, epäsuora prosessi, peli muuttuu todellisuudeksi. Eli se, mitä matkit, sen saat. Ja tulet siksi, joka teeskentelet olevasi. Ja nämä harjoitukset on sitä, mitä sanotaan sisältä käsin liikkumiseksi. Mikä ero on peilikuvan tai kuvan luomisella ja todellisuuden luomisella? No kun sä luot kuvan tai peilikuvan, sä työskentelet peilin kanssa. Kun luot todellisuutta, valotat tulevaa diakuvaa. Eli ensimmäisessä tapauksessa käytät peiliä hyödyksesi ja toisessa käytät hyödyksesi filmirullaa. Mutta tähän peliin liittyy muutamia ehtoja. Ensimmäinen ehto on, että kyseessä on vakava peli. Näyttele siis vakavissasi sitä roolia, joksi haluat muuttua. Toinen ehto on, että pelin on oltava johdonmukaista. Peli toimii viivästetysti, eli sinun on harjoiteltava säännöllisesti ja johdonmukaisesti ja kärsivällisesti. Tuloksia tulee, mutta vain jos todellisuus on ensimmäinen, joka menettää kärsivällisyytensä. Peilikuvan luominen tarkoittaa, että luot oman todellisuuden illuusiosi. Elä kuviteltua rooliasi kuin ammattinäyttelijä. Elä sitä ajatuksissasi, teoissasi ja todellisuudessasi, kunnes uskot siihen itsekin. Ja heti kun uskot siihen, niin todellisuuskin uskoo. Ja mitä luovempi olet, sitä tehokkaampi olet. Kuvan luomistekniikkaa käytetään lähinnä suhteessa muihin ihmisiin. Ja sitten taas peilikuvan luomistekniikkaa suhteessa todellisuuteen. On parempi, että et teeskentele ihmisten kanssa, vaan olet oma itsesi, mutta peilin edessä voit teeskennellä niin paljon kuin haluat. Tietenkään omaa todellisuuden tajua ei saa menettää. No tämä tällä tavalla kuvien luominen ei siltikään aivan riitä, vaan sinun pitää myös ottaa konkreettisia askeleita kohti unelmaasi. On tärkeää, että teet kaiken, mitä sinulta vaaditaan sen saavuttamiseksi. Eli sä et saa vaan maata sohvalla unelmoimassa. No sitten seuraava otsikko tässä kirjassa on tällainen kuin tappava dilemma. Sinun ajatustesi ja tekojesi kuvalla on vaikutusta koko elämääsi, ja elämä puolestaan vaikuttaa sinun käytökseesi ja ajatuksiisi. Jos annat tämän prosessin mennä omia polkujaan, sinun elämäsi menee yleensä asteittain huonompaan suuntaan.
Se johtuu siitä, että kun havainnoit elämää, ajatuksesi kauhistuvat yhä enemmän ja sitä kamalammaksi puolestaan elämäsi muuttuu. Ne siis ruokkii toisiaan. Voit luoda kuvan, peilikuvan ja todellisuuden erikseen. Tai yhdistää kaikki nämä tekniikat. Voit esimerkiksi systemaattisesti rakentaa tavoitediakuvaa, samalla teeskennellä, että sinä olet jo saavuttanut tavoitteesi, ja samalla varmistaa, että ajatuksesi ja tekosi ovat plussamerkillä varustettuja. Nämä kaikki menetelmät auttaa sua muodostamaan uusia tapoja, ja tavat ohjaa sua. Elät kehittämiesi tapojen mukaan. Et pysty pysymään koko ajan tietoisena. Kun et ole tietoinen, toimit tapojen sanelemana. Sinun pitää siis oppia toimimaan oikealla tavalla automaattisesti. Sinun pitää siis korvata haluamisen tapa antamisen tavalla. Korvata torjumisen tapa hyväksynnällä. Korvata nukahtamisen tapa heräämisellä. Ja kaikkein hyödyllisin tapa on, että et halua asioita todellisuudelta, vaan visualisoit ja rakennat todellisuutta. Älä pelkää, vaan rakennat todellisuutta. Älä odota, vaan rakennat todellisuutta. Älä toivo, vaan rakennat todellisuutta. Älä valita, vaan rakennat todellisuutta. Ja heti kun huomaat odottavasi jotain, toivovasi jotain tai olevasi ahdistunut, herää ja tiedosta, että käsikirjoitus ohjaa sinua. Aistit alitajuisesti, että olosuhteet rajoittaa sua kuin hahmoa elokuvassa. Sinun on päästävä pisteeseen, että tiedät todella, kuinka turhaa on odottaa, tapahtuuko jotakin vai eikö tapahdu, tai onnistuuko jokin vai eikö onnistu. No sitten on tällainen otsikko kirjassa kuin Olet uskomaton. Kun heräät elokuvan sisällä, saavutat tietyn asteisen vapauden. Olet käsikirjoituksen armoilla, mutta kun olet täysin tietoinen, pystyt tekemään tekoja, joita nykyinen käsikirjoitus ei pysty ennalta näkemään. Et ole tyytyväinen itseesi, koska näet lehtien kansissa kauniita, menestyneitä ja onnellisia ihmisiä ja yrität tulla heidän kaltaisekseen. Et käsitä, että nuo ominaisuudet on täysin yksilöllisiä, eikä sinun kannata pyrkiä muuttumaan sellaiseksi, joka sinä et oikeasti ole. Miksi on niin vaikeaa muuttaa itseään? Miksi teet yleensä uuden vuoden lupauksia, mutta et sitten pystykään pysymään niissä? Siksikö, että olet laiska? Ei, vaan siksi, että sinua johtaa käsikirjoitus. Miksi käsikirjoituksen pitäisi muuttua vain, koska sinä olet päättänyt muuttua? On mahdollista rakentaa todellisuutta, mutta myös omaa mannekiiniasi. Kun vaihtelet filmirullaa sekä peilikuvaa vuorotellen, se muuttuu ja sinä muutut sellaiseksi, joka haluaisit olla. Tässä esitellään seuraavaksi integroitu eteenpäin siirtymisen ja elokuvan läpi kävelemisen menetelmä. Eli ensimmäiseksi rakenna todellisuus ja itsesi sen sisällä. Toiseksi teeskentele, että elät jo tuossa todellisuudessa ja olet jo tuo uusi ihminen. Kolmanneksi toimi, luo ja kuuntele luojan kipinää sisälläsi. Harjoittele tätä pitkän aikaa kärsivällisesti. Silloin filmirullasi ja mannekiinisi alkavat muuttua. Ja seuraavan luvun otsikko on Olet täydellinen. Tämä sun oma mannekiinisi on yksi monista eri potentiaalisista vaihtoehdoista. Jokaisessa filmirullassa
tietoisuutesi menee seuraavan mannekiinin version sisälle, joka sitten herää eloon ja muuttuu sinuksi tämänhetkisessä freimissä. Jokaisessa filmirullassa, jotka sijaitsee lähellä tätä nykyistä versiota, olet melko samanlainen ja tunnistat itsesi itseksesi. Mutta sitten niissä filmirullissa, jotka sijaitsee kaukana tästä tämänhetkisestä, oletkin ihan täysin erilainen. Eikä siis nyt ole kyse siitä, että joskus sä olit nuori ja nyt vanha, tai että joskus olit laihempi ja nyt lihavampi. Ei ole kyse sellaisesta muutoksesta, vaan mannekiini voi muuttua erittäin lyhyessäkin ajassa. Sä pystyt muuttamaan sun ulkonäköä, itseluottamusta, viehättävyyttä, kommunikointikykyjä, rohkeutta, älykkyyttä ja ammattitaitoasi. Mutta itsesi muuttaminen ei tarkoita, että tuomitsisit itsesi tai hylkäisit itsesi ja heittäisit vanhan itsesi pois, vaan tässä puhutaan enemmänkin itsensä kehittämisestä. Ja sun pitää koko ajan aina jatkaa kehittymistä, muuten alat mennäkin taaksepäin ja taantua. Sinun on muutettava itseäsi ilman, että muutat sun sisintä identiteettiäsi, periaatteitasi, uskomuksiasi tai elämän filosofiaasi. On kyse luojan kipinän sytyttämisestä sun sisälläsi. Älä pakota itseäsi sopeutumaan toisten sääntöihin, vaan luo itse omat sääntösi. Hyväksy oma yksilöllisyytesi. Se saattaa olla ainut asia, mikä sinulla on, mutta se on enemmän kuin tarpeeksi. Yksilöllisyys on täydellistä, koska ei ole olemassa mitään muuta samanlaista maailmassa. Miten sellainen, millaista ei löydy mistään muualta, ei voisi olla arvokasta? Se on etu, jota voit käyttää tai jonka voit heittää kaappiin. Se on valintakysymys. Olet varmaan huomannut, että jos sinussa on jokin piirre, josta et itsessäsi pidä, on melko mahdotonta vakuuttaa itsellesi, että juuri tuo piirre voisi olla etusi. Mutta jos sä hyväksyt sun puutteet, niistä voi tulla arvokkaita, yksilöllisiä ominaisuuksia. Jos sä et hyväksy sun puutteita, ne muuttuu virheiksi tai huonoiksi ominaisuuksiksi. Ja juuri tällä tavalla toiset ihmiset näkee nuo sun ominaisuudet. He näkee ne joko arvokkaina ominaisuuksina tai virheinä ja puutteina. Sä olet täydellinen juuri sellaisena kuin olet. Täydellisyyttä on se, että yksilö ilmentää yksilöllisyyttään harmoniassa oman todellisen itsensä kanssa. Hyväksyntä saa aikaan harmoniaa ja tuomitseminen saa aikaan epäharmoniaa. Katsele siis tarkkaan omia puutteitasi ennen kuin haluat niistä eroon. Kenties jos hyväksytkin ne muuttuukin omiksi yksilöllisiksi ominaisuuksiksesi ja eduiksesi. Puutteet pitää tietenkin erottaa paheista. Paheita tai heikkouksia on asiat, jotka vahingoittaa sinua, sun terveyttä, sun mainettasi tai muita ihmisiä. Ja tällaisista pitää tietysti päästä eroon. Mutta kaikessa muussa on parempi kehittää hyviä ominaisuuksiasi kuin taistella huonoja vastaan. Jos kehität sun parempia ominaisuuksiasi, voi käydä niin, että huonot ominaisuutesi tippuvatkin pois ihan itsestään. No sitten seuraava otsikko on tällainen kuin 3 saavutuksen tie. On olemassa yksi universaali totuus, joka on 100% varma. Elämä menee hyvin, jos hyväksyt, että olet yksilöllinen ihme, kaikki ne puutteinesi juuri sellaisena kuin olet, ja päätät vaan nauttia elämästä.
Jos vaan nautit elämästäsi, se paranee automaattisesti. No tää on yleensä kuitenkin aika vaikeaa. Sun päälle on asetettu kaikenlaisia rajoituksia ja taakkoja ihan syntymästä asti. Sinun on otettava 3 konkreettista askelta päästäksesi näistä taakoista eroon. Ensimmäinen askel. Älä keskity puutteisiisi. Älä anna itsesi tuntea, että sinulta puuttuu jotain. Se on tuhoisa tila. Puutteesi vain pahenee ja kokonaistilanteesi huononee. Toinen askel. Sinulla pitäisi olla elämässä tavoite, joka inspiroi sinua. Sellainen tavoite, joka hyödyttää sekä sinua itseäsi että toisia ihmisiä. Jos sulla ei ole tavoitetta, ei ole oikeastaan mitään haluttavaakaan, ja silloin elämä ei liiku eteenpäin. Sun on löydettävä elämäsi tarkoitus ja alettava liikkua sitä kohti. No kolmas askel. Vaikka sä et vielä tietäisikään, että mikä se sun elämän tarkoitus on, niin keskity silti henkilökohtaiseen kehitykseen tai itsesi uudelleen luomiseen. Työskentele koko ajan itsesi parantamiseksi ja kehittämiseksi. Tämän menetelmän ansiosta saavutat 3 asiaa. Pääset eroon siitä tunteesta, että sulta puuttuisi jotakin, löydät elämäsi tarkoituksen ja pääset toteuttamaan sitä sun elämän tarkoitusta. Äläkä ajattele, että itsesi kehittäminen olisi jotain pakkopullaa, vaan se on miellyttävää valmistautumista johonkin vielä miellyttävämpään. Ja tässä kirjassa on puhuttu tästä metavoimasta, niin jotta sä voisit käyttää metavoimaa, sinulla pitää olla tarpeeksi omaa henkilökohtaista voimaa, eli energiaa. Ja kun sä liikut eteenpäin ja kehität itseäsi, sä saat tätä energiaa, saat sitä voimaa, pystyt käyttämään metavoimaa. Kuuntele sun sydämen ääntä. Löydä asioita, jotka ovat kuin tarkoitettu sinulle. Asioita, jotka tuntuu siltä, kuin ne olisi tehty juuri sua varten. Kulje omaa polkuasi, älä seuraa muiden jalanjälkiä. Älä yritä matkia muiden kokemuksia. Ole kaikessa yksilöllinen oma itsesi. Ja sitten seuraava otsikko kirjassa on Olet upea. Jos haluat upean vartalon, viehättävän luonteen ja haluat olla tietyn alan huippuasiantuntija, jolla on huippupalkka. Eli siirtyisit siis täydelliseen mannekiiniisi eri filmirullalla. Sellainen filmirulla on olemassa. Sun pitää vaan päästä sinne. Ja sinne pääset 3 toiminnan avulla. Liikuta todellisuutta, liikuta itseäsi ja liikuta itseäsi sisältä käsin. Ja tarkastellaan seuraavaksi jokaista näistä erikseen. Eli ensimmäinen oli liikuta todellisuutta. Eli palmikon avulla rakenna todellisuus, jossa sinulla on jo se, mitä haluat saada, ja jossa olet jo se henkilö, joka haluat olla. Rakenna siis uusi itsesi uudessa todellisuudessa. Ja tee tätä useamman kerran päivässä. Ja anna sen harjoituksen, sen visualisoinnin kestää yli minuutin kerrallaan. Älä käytä voimaa tai sellaista pakottamista, vaan metavoimaa, eli sallimista. Älä rajoita itseäsi millään tavalla, kun sä ajattelet sun tavoitettasi, eli aseta heti alusta asti tavoite korkealle. Aseta itsellesi tavoite tulla neroksi, ja silloin sä alat muuttua upeaksi. No tietenkin, jos sulla ei ole minkäänlaista talenttia tai kykyä tietylle alalle, niin ehkä kannattaa miettiä, että onko toi ala nyt just sua varten. Mutta jos sulla on sellainen tavoite, mikä on periaatteessa saavutettavissa, niin sille ei pitäisi olla mitään esteitä. No vähän ajan kuluttua sä tulet huomaamaan, että sä alat tehdä asioita, joita et osannut tehdä aiemmin tai joihin et pystynyt aiemmin. Se ei ole mikään ihme, vaan kyseessä on vaan
tämän tekniikan niin kuin käyttäminen ja se, että menet eteenpäin. Alat liikkua filmirullille, joissa teet upeita juttuja, ja se kuuluu käsikirjoituksen luonteeseen. Toisilla filmirullilla sinulla on asioita, joita sinulla ei juuri nyt ole, tai joita et edes ole tullut ajatelleeksi. Ja uudessa mannekiinissa uudet kyvyt manifestoituvat ja löydät uusia tapoja unelmiesi toteuttamiseen. No sitten oli tämä kakkoskohta, eli liikuta itseäsi. Muistutetaan siitä, että liikuttaaksesi itseäsi suhteessa muihin ihmisiin, sinun on luotava kuva. Ja jotta voisit liikuttaa itseäsi suhteessa jokapäiväiseen elämääsi, sinun on luotava peilikuva. Ja liikuttamisen ideaan kuuluu olla tietoinen omista motiiveistasi ja teoistasi. Jos sä et ole tietoinen, sä kuljet vaan käsikirjoituksen virran mukana ja hoet vaan anna minulle ja minä haluan. Sun pitäisi korvata lause anna minulle lauseella ole hyvä, tässä on, ole hyvä. Ja silloin sinusta tulee ajan kanssa erittäin viehättävä persoona ja sinun tapasi alkaa luoda erilaista mannekiinia. Ongelmasi alkaa tippua pois. Ja muista aina, että kaikki negatiiviset viestit ja ajatukset palaavat sun luo bumerangin tavoin. Yritä siis muuttaa kaikki miinusmerkkiset ajatukset plusmerkkisiksi. Voit muuttaa kuvaa teeskentelemällä, että sinulla on jo jotain, mitä haluaisit saada, tai teeskentelemällä, että olet jo se ihminen, joka haluaisit olla. Joo, tässäpä oli näitä nyt sitten taas kerran. Pääsimme aika pitkälle jo näissä tekniikoissa ja toivottavasti tästä oli taas paljon iloa ja hyötyä sulle ja palataan taas seuraavassa jaksossa. Heippa!